Ja mä tarjoan nyt teille tosiaan yhden näkökulman siitä, että miten tiloilla voi järjestää niitä tautisuojausasioita. Se ei ole mitenkään aukoton meidänkään tilalla, eikä välttämättä edes mitenkään malliesimerkki, mutta saatte siitä hiukan näkökulmaa siihen, että miten meillä asiat hoidetaan. Mä kerron hiukan tästä broileriketjusta ensin, eli saatte hiukan näkökulmaa siihen, että mitä toi broileri-emonuorikkokasvattamo tarkoittaa käytännössä. Eli meille saapuu vanhempaispolven untuvikkoja Ruotsista noin vuorokauden ikäisenä, milloin meistä tulee sitten heti karanteenitila samalla kun ne meille saapuu, koska ne tulee ulkomailta. Me kasvatetaan niitä nuorikoita sinne 19 viikkoon asti, jonka jälkeen nuorikot siirtyy sitten broiler-emon munittamoon ja ne munii siellä haudontamunia sinne noin 59 viikkoon asti. Sieltä broileremon munittamosta ne munat toimitetaan sitten Danhat Finlandin hautamolle. Ja niitä haudataan noin 21 vuorokautta. Ja hautamolta vasta kuoriutuneet untuvikot siirtyvät sitten broilerkasvatushalleihin ja sieltä sitten teurastamoon. Ja on tosi tärkeää, että me huolehditaan koko ketju tästä hygieniasta sen takia, että kaikki ne munat, mitkä on suunniteltu siirrettäväksi broilerhalleihin, toteutuu ja kaikki ne lihakilot, mitä teurastamoon on suunnitellut tuotettavaksi sitten taas tuonne kauppoihin, niin saadaan toteutettua. Ja mä kerron hiukan teille nyt karanteenitilasta, että mitä se käytännössä meillä tarkoittaa. Eli me pyritään estää kaikki ylimääräinen ihmisten liikkuminen sinne meidän kanalaan. Eli vain välttämättömät käynnit järjestetään. Me estetään sillä mahdollista tautien leviäminen kanalaan ja sieltä kanalasta pois. Ja kaikki kulku sinne kanalaan ja sieltä pois tapahtuu aina suihkun kautta. Meillä odotetaan sellaista 48 tuntien sääntöä, että sä et ole voinut käydä millään muulla siipikarjatilalla kahteen vuorokauteen ennen kuin sä tuut meidän tilalle. Ja sitten vastaavasti karanteenitila aikana, kun sä lähdet meidän tilalta jonnekin toiselle siipikarjatilalle, niin sun täytyy pitää se kahden päivän tauko siinä ennen kuin vaihdat tilaa. Ja se perustuu siihen virusten elämisaikaan, että se heikkenee siinä aikana. Ja tietenkin suositellaan myöskin saunomista aina siihen väliin, että jos tila vaihtuu. Ja me linnut vapautuu siitä karanteenista noin 10 viikon iässä, silloin kun verinäytetulokset tulee ja ne todetaan negatiiviseksi. Mutta silti vaikka me vapaudutaan siitä karanteenistatuksesta, niin me käytetään koko ajan niitä samoja hygieniakäytäntöjä meidän tilalla. Ja mä katson siitä, että se on tärkeää, että meidän lintujen kasvatus niin se alkaa aina siitä, että tila on puhdas ja erätaukopesu on tehty tosi huolellisesti. Ja siitä mun mielestä alkaa myöskin se tuholaisten tautitorjunta ja se lintujen paras mahdollinen kasvuun lähtö. Siinä kohtaa, kun meidän kanalat tyhjenee, niin ensimmäisenä, kun linnut on lähtenyt tai viety pois, niin lämpötila ei lasketa kanalassa vielä alas ennen kuin kanalakuoriaistorjunta on tehty. Et jos se lämpötila laskee kovin alaksi heti, niin kanalakuoriaiset pakenee seinää pitkin ylärakenteisiin ja se on vähän myöhäistä tehdä. Eli ensimmäisenä tehdään aina kanalakuoriaistorjunta. Ja sen jälkeen vasta voidaan availla ovia ja lämpötilaa laskea sit kuivapuhdistusta varten. Ja kuivapuhdistus tehdään niihin varatulla koneella ja meidän tilalla on ihan oma kalusto sitä varten. Ja tämän kuivapuhdistuksen jälkeen voidaan kanalakuoriaistorjunta uusia, jos siihen on tarvetta ja kuoriaisia vielä näkyy. Sen jälkeen me lähdetään puhdistaa sitä painepesurilla, tai pestään painepesurilla kanalla kaikki pinnat pestään näkyvästä liasta puhtaaksi, ruokkijat, vesilinjat, ilmastointihormit, seinät, lattia, kattoja, nosto-ovet ja muut ovet. Ja myöskin lastausalueet kanalla edestä ja takaa pestään painepesurilla. Huoltotilat pestään letkulla ja harjalla pesuainetta käyttäen, seinät ja lattiat. Sähkökaapit ja ohjaustietokoneet ne pyyhitään ensin pesuaineella, jonka jälkeen sitten vielä desinfioidaan. Ja sama koskee kahvihuoneen tiloja, kaikkia pintoja ja lämpöhuonetta. Ja sitten myöskin kaikki ne työkalut ja ämpärit, mitä on ollut käytössä sen erän aikana, niin ne pestään ja desinfioidaan. Ja vaatteille tehdään samanlaisesti, eli kaikki vaatteet ja välitilakengät pestään 60 asteessa. Saappaat pestään ensin käsiin, se iso lika niistä pois, ja jonka jälkeen ne voidaan sitten laittaa pesukoneeseen 60 asteeseen. Ja tämän jälkeen sitten kaikki
kaikki pestyt jalkineet niin upotetaan vedensuojainaineeseen ennen uudelleen käyttöönottoa. Ja tämän pesun jälkeen tilojen annetaan kuivua 2-3 päivää, jonka jälkeen kaikki tilat desinfioidaan vielä yhtä aikaa, osastot, huoltotilat ja asfaltit. Ja osaston puolelta vesilinjat desinfioidaan sitten vielä viimeisenä sit 2000 aineella. Ja jos tämän jälkeen vielä näkyy kanalakuoriaisia, niin sitten tehdään vielä yksi kanalakuoriaistorjunta. Ja sitten kun tämä desinfiointiaine on kuivunut, niin sen jälkeen sitten se osasto on valmis turpeen sisälleottoa varten ja uudet linnut voi tulla. Ja hiukan siitä, että miksi erätaukopesua tehdään, niin se on koko broilerketjun tapa toimia ollut jo pitkään. Että kaikki linnut otetaan sisälle yhtä aikaa ja kaikki linnut lähtee yhtä aikaa ulos. Ja se on erittäin hyväksi havaittu. Vastakuoriutuneilla untuvikoilla on tullessaan tosi heikko vastustuskyky taudinaiheuttajille. Niin on tosi tärkeää, että se alkulähtö tapahtuu hygienisissä olosuhteissa. Linnut pysyvät silloin paljon terveempinä, jolloin antibioottien käyttö on tosi vähäistä. Ja tämä on varmasti myöskin yksi syy, tämä erätaukopesu sille, että broilertuotanto on niin salmonella vapaata. Meillä esiintyy tosi vähän kampylobakteeria ja meillä on todella kevyt rokotusohjelma verrattuna esimerkiksi Euroopassa käytettäviin rokotusohjelmiin. Ja sitten myöskin tämä erätaukopesu, niin se on yksi tärkeimpiä kohtia, missä voidaan minimoida tuholaisten lisääntymistä. Sitten tässä seuraavassa on tämmöinen kuva, asemakuva meidän kanaloista. Ja mä en oikeastaan ottanut tämän kuvan tähän sitä varten, että näkisi sen, että kuinka paljon ne tiet risteilee sen, niiden puhtaiden kuljetusten ja likasten kuljetusten välillä. Että se on käytännössä aika mahdotonta järjestää niin, että ne tiet ei yhtään risteile, varsinkin jos ruvetaan rakentamaan jo olemassa oleville paikoille, ettei ole kokonaan uutta aluetta, mihin rakennetaan uusia halleja. Ehkä tämä on niin kuin, tai se oli tässä se pointti, että jos esimerkiksi suunnittelee uusia rakennuksia, rakennusten rakentamista, niin voisi miettiä sitä, että miten niitä sijoittelee niitä kulkureittejä, että esimerkiksi lantareitit ja rehureitit ei risteilisi keskenään, koska ne on kuitenkin aina niitä semmoisia riskikohtia siellä maatilalla. Ja sitten esimerkiksi meillä on raatokeräily järjestetty niin, että tai siis niin kuin raatojen toiminta niin, että me laitetaan joko raatokonttiin tai sitten osa poltetaan lämpökeskuksessa. Ja varsinkin lintujen loppukasvatusaikana niitä kuolleet eläimiä tulee vähän, tai karsittuja eläimiä tulee enemmän. Niin silloin raatoauto tilataan, niin sitä ei tilata tähän pihalle, vaan ne kipataan sieltä raatokontista siihen etukuormaajan kauhaan ja etukuormaajan kauhalla viedään tuonne tien päähän, että se raatoauto ei tule tähän pihalle ollenkaan. Sitten mä jotenkin ajattelen niin, että niitä on monta reittiä, että mitä kautta ne taudin aiheuttajat tai tuholaiset voi tulla sinne kanalaan. Ja yksi isoimpia on se, että ihminen voi tuoda ne sinne, tai sitten ne voi tulla ilmastoinnin kautta tai rehun mukana, tai niitä on tosi paljon. Mutta mä keskityn tässä siihen, että miten me ihmiset voidaan estää sen taudin kulkeutumista sinne kanalaan tai johonkin muuhun tuotantotilaan. Ja sitten hiukan siitä, että mitä siellä kanalan ulkopuolella on sellaisia asioita, mitä voidaan tehdä, että me estetään niiden tuholaisten pääsy sinne kanalan puolelle. Eli ensimmäinen on se, että ne ovet olisi aina lukittuina. Et meillä on sellainen periaate, että avaimia ei anneta kenellekään ulkopuoliselle, että silloin kun lomittaja tulee kanalaan, niin hänkin tulee aamulla hakemaan kanalan täältä sisältä. Että hänellä ei ole omaa avainta muuta kuin silloin käytössä, jos me ollaan pois kokonaan tontilta, niin silloin hän saa sen itselleen, mutta ei muuten. Ja sitten aina koitetaan miettiä sitä, että mikä on oikeasti se tarpeellinen tilakäynti sinne tilalle, että mikä on välttämätöntä eläinlääkärin ja neuvojan käynnit, niin ne on välttämättömiä, mutta onko muita sellaisia, että on pakko ottaa tilalle. Ja sitten aina muistaa kysyä se, että oletko käynyt muilla tiloilla 48 tuntia ennen kuin saa luvan kanalaan tulla. Ja sitten sellainen, että mitä mä itse ajattelen, että itselle se kanalaan meneminen ja se oleminen, niin se on semmoista arkirutiinia, mutta se ei välttämättä ole sille vierailijalle, kuka sun kanalaan sinne tulee. Että on niin kuin tosi hyvä, että kertoo suullisesti, että miten toimitaan, mutta sitten ainakin musta tuntuu, että se on vielä parempi tapa se, että itse näyttää mallia ja itse kulkee edellä niistä hygieniasuluista ja näyttää, että näin meillä toimitaan. Ja sitten uskaltaa myöskin vaatia toimimaan sillä omalla tavalla, että miten omalla tilalla tehdään. Mä Jaana, tähän väliin, niin
Täällä on yksi kysymys. Kimmo Järvi kysyy, mitä desinfiointiainetta käytätte muuta kuin Siti? Voi hyvä kysymys. Hei, mä en muista nyt ehkäpä sitä ulkoa, mutta olisiko meillä ollut teflonia jossain kohtaa, mutta mä voin sen selvittää sen. Mä en muista sitä. Joo, mutta muitakin on käytössä sitten, niin kuin useampia. Joo. On, joo, ja tämä Siti on vaan näihin vesilinjoihin, mitä me käytetään. Vesilinjoihin ei käytä muuta kuin Sitiä. Joo, ja tähän piti vielä sanoa tämä hygieniasulkuun, eli silloin kun mä menen kanalaan, niin mä ensimmäisenä riisun tuohon naulakkoon takin ja hanskat. Sitten mä avaan mun kengänauhat niin, että mun on helppo ottaa jalat pois kengistä, ilman että mun pitää enää koskea sit käsillä niihin kenkiin. Sitten sen jälkeen mä pesen kädet, kuivaan ne tuohon kertakäyttöpaperiin ja desinfioin kädet. Sitten sen jälkeen mä otan kengät jalasta pois niin, että mä en enää siis tosiaan koske niihin niillä puhtailla käsillä. Ja mä astun suoraan välitilakenkiin. Ja tässä on just ideana se, että sukkasilla ei tule sinne lattialle ollenkaan kävelyä. Ei sieltä likaiselta puolelta, mihin jätetään ne ulkokengät, niin niillä sukkasilla ei tintata siellä likaisella puolella, eikä myöskään sitten kun astutaan tänne välitilan puolelle, niin tässä ei kosketa sukkasilla lattiaa. Nämä on helposti laittaa jalkaan ja kevyet ja edulliset, ja nämä voi pestä ja desinfioida aivan loistavat välitilakengät. Sitten sen jälkeen meillä kirjoitetaan vieraslistaan nimi ja päivämäärä, milloin on käynyt ja se käynnin syy. Ja siihen kirjoittaa nimensä lomittajat ja eläinlääkärit ja untovikkokantajat ja sitten jos on muita vierailijoita. Ja tämäkin on tämmöinen erittäin halpa ja helppo ilmastointiteippi ja muovitasku ja kynäpaperi, siihen ei tarvita muuta. Sitten jos on niin, että se unohtuu kirjoittaa se nimi siihen, niin sitten minä olen sen siihen jälkeenpäin kirjoittanut. Sitten sen jälkeen, kun on nimi kirjoitettu listaan, niin riisutaan omat vaatteet sille varattuun naulakkoon. Tärkeintä mä pidän sitä, että niitä omia vaatteita ei riisuta niiden kanalahaalareiden kanssa samaan naulakkoon. Ja sen jälkeen mennään suihkuun ja pestään koko vartalo ja sitten saa tilalta kaikki omat vaatteet ihan sukista lähtien. Sitten tulee se toinen hygieniasulkukohta. Ensimmäinen oli siinä, kun vaihdettiin ulkokengistä niihin välitilakenkiin. Ja tässä kohtaa vaihdetaan välitilakengät niihin kanalan osastokenkiin. Ja tässäkin on ideana se, että niillä krokseilla eli välitilakengillä ei astuta tuonne hygieniakarsinan toiselle puolelle. Eli suoraan välitilakengistä laitetaan jalat noihin saappaisiin. Ja sitten esimerkiksi, jos tämä pitää puhdistaa aina välillä tämä hygieniakarsina, niin se tehdään sitten aina pestyllä ja desinfioidulla rikkasihverilapiolla. Että sinne sitä ei voi puhdistaa samoilla välineillä, mitä tätä välitilaa, jos sitä ei ole pesty ja desinfioitu välillä, sitä rikkasihveriä lapioon. Ja sitten vältetään veden käyttöä sen lintujen sisällä ollessa, koska ne taudin aiheuttajat viihtyy siinä kosteassa. Eli kuiva puhdistus. Ja sitten tässä on toinen malli sit hygieniasulusta, eli tuossa oli vain pelkkä valkoinen vaneeri ihan suora tuossa edellisessä, ja tässä on tehty tämmöinen uumallinen versio, minkä takana on sitten nuo saappaat ja raatoämpärit. Ja esimerkiksi nyt raatoämpärit käytetään niin, että kun tuolta kanalan puolelle tuolla on tuohon kuolleet lintuja, niin sitten kun tullaan tälle toiselle puolelle hygieniakarsinan toiselle puolelle tai välitilakengät jalkaan, niin me voidaan tältä puolelta ottaa ämpäri ja kipata sitten raato-ovelle. Eli noi raatoämpäritkään ei missään kohtaa kosketa tätä välitilan lattiaa. Että ne pysyy tuossa välitilakarsinassa tai sitten kädessä. No sitten mennään sinne kanalan ulkopuolelle, mitä kautta pyritään torjumaan niiden lintujen pääsy kanalan puolelle. Eli tässä vasemmanpuoleisessa huormissa, niin siinä on poistoimurin päällä on tämmöiset lintupiikit. Se estää niiden lintujen istuskelun siellä huormin reunalla ja ulosteiden pääsyn sitten sinne kanalan puolelle. Ja sitten vastaavasti tuossa oikeassa puolessa on tuloilman suojana on lintuverkot ja lautanen. Ja sitten hiukan tästä kanalan ympäristöstä, että olisi hyvä, että se kanalan ympäristö olisi vapaa siitä kasvustosta. Niille jyrsijöille ei ole siellä sitä elintilaa ja sitä pesän rakennusmateriaalia. On tosi vaikea pitää kaikki rakennusten reunat tyhjinä, että siellä ei säilytetä yhtään mitään, mutta se vaatii sellaista niinku asennetta ja sitten aina, että jos siihen jotain jää, niin sitten vaan niinku koittaa sen siitä siirtää pois. Se ei ole mitään helppoa maatiloilla, kun on paljon koneita ja tavaroita ja niille etsitään hyviä säilytyspaikkoja, mutta kanalan reunusta ei ole sellainen. Se ei ole sitä varten. Ja sitten kesäisin tehdään kasvinsuojelu.
ja erätaululla silloin, kun ei ole lintuja sisällä, niin silloin sit ruiskutetaan nuo reunat, että siihen ei lähde kasvustoa kasvaa. Et meilläkin on niinku pelto aika lähellä tota kanalan seinää, että ei ole mikään paras mahdollinen tilanne. Ja sitten rottalaatikoita, niitä tarkastetaan kerran kuukaudessa ja sitten me kirjataan ne tuotantopäiväkirjaa. Sitten aina kun se tarkastus on tehty. Tuossa edellisessä esityksessä oli just tosi hyvä, kun on itse miettinyt sitä, että miten nämä rottalaatikot saisi pysyä paikoillaan, koska nämähän on niinku tosi kevyitä ja tuulen mukana helposti lentää ja kastuu helposti nuo syötit. Mutta siinä oli tosi hyviä vinkkejä siinä edellisessä esityksessä, että miten se voi järjestää paremmin. Ja asfaltti ja mursket tosiaan noilla reunoilla, niin se on aina hyvä tuholaisten tai huono tuholaisten kannalta. No sitten rehusiilot on yksi riskin paikka ja meillä ne on umpisiiloja, mikä tietenkin hiukan auttaa siihen, että linnut ei pääse ja jyrsijät niin helposti sinne. Ja linnut ja jyrsijät haistaa sen uuden rehun tosi nopeasti, että kun rehuauto on lähtenyt, niin siihen tulee välittömästi uteliaita siivekkäitä katsomaan, että jos heille olisi jäänyt jotain apetta. Et se on niinku tosi tärkeää, että jos rehu autosta valuu siihen rehua, niin ne heti siivotaan siitä pois. Ja sitten erätauolla nämä siilon aluset aina pestään ja desinfioidaan. Ja kaikki se jäljelle jäänyt rehu, mitä sinne siiloon jää edellisestä kasvatuserästä, niin se tyhjennetään sieltä pois ja poltetaan. Et uusi erä alkaa aina uudella ja puhtaalla rehulla. Sitten tässä on kuva meidän kanalan päädystä. Se on asfaltoitu, niin se on tietenkin aina sit silloin helpompi pestä ja desinfioida. Ja esimerkiksi silloin, kun uusi turve tuodaan sisälle kanalaan, niin tämä ensin desinfioidaan tämä alusta ja sitten turve kipataan siihen ja sitten se välittömästi kuormataan sinne kanalaan, että tässä ei säilytetä turvetta mitään monia päiviä, vaan se on sitten aina saman päivän aikana se turve levitetään kanalaan sisälle. Ja sitten tässä on tämmöisen nostoovin alla, kun on niin pehmeät ne tiivisteet, niin meillä on laitettu tämmöinen lattarauta siihen suojaamaan sitä. Tämä ei ole täysin tiivis, eikä niinku ihan millään lailla aukota, mutta mä uskon, että tämä auttaa joitakin jyrsijöistä siirtymästä tuolta tiivisteen kautta tuonne kanalan puolelle. Tätä ei ole kiinnitetty edes millään ruuveilla tähän kiinni, mutta on mitattu aika jämptiksi tämä rauta, niin se pysyy siinä aika napakasti paikoillaan. Sitten me pyritään siihen, että se meidän hygieniataso säilyisi sinne ihan loppuun asti hyvänä, eli myöskin siinä lintujen siirron aikana, tai myöskin sen lintujen siirtojen aikana toimitaan niin, että kukaan kanalassa kävelevä ihminen ei astu tuohon asfaltille. Eli siihen asfaltille on levitetty tuommoiset keltaiset vanerilevyt, minkä kautta sitten kuljetaan tänne siirtoautoon. Ja myöskin näillä lintujen lastajilla on puhtaat vaatteet ja saappaat, kun he tulee lintuja siirtämään. Ja sitten nämä lastajat ei myöskään kulje missään muualla kuin tässä tämän kontin ja kanalan väliin. Sitten vielä yksi sellainen juttu, että meidän tilalla ainakin on lapset paljon apuna tilanteissa. Ja myöskin sieltä kanalasta voi siirtyä meille ihmisille haitallisia taudin aiheuttajia. Ja on tosi tärkeää opettaa lapset siihen, että ne oppii käyttää näitä hygieniasulkuja ja oppii itse suojautumaan niiltä mahdollisilta taudin aiheuttajilta. Ja se, että varsinkin meidän lapsilla nuo kännykät on liimautunut heidän käteensä kiinni, niin se on semmoinen asia, mistä pitää heille muistuttaa, että niitä kännyköitä ei sinne kanalan puolelle viedä. Ja sitten kun heille vaan näyttää esimerkkejä ja on heidän mukanaan siellä, niin he oppii tosi hienosti myöskin noudattaa näitä hygieniaohjeistuksia. Ja ovat siitä jopa ihan ylpeitä, että he osaavat myöskin. Sitten kiitoksia. Ja musta asenne ratkaisee ennen kaikkea näissä tautisuojautumisasioissa ja tuholaistorjunta-asioissa, että aina ne ei ole kauhean kalliita ratkaisuja, millä voi saada paljon aikaiseksi ja millä voi aika hyvin suojautua. Hyvä. Mä koitan vastata kysymyksiin, jos teillä on sellaisia, ja jos sen osaan, niin sitten mä pyydän apua siihen. Tosi hyviä kuvia. Mä toivon, että moni täältä nyt ottaa siitä koppia, että siellä oli niinku aika yksinkertaisinkin ja varmasti niinku edullisin menetelmiin niin saatu niitä tautisulkuja rakennettua. Et se on enemmän niinku asennekysymys, niin kuin Jaana sanoi. Eli katsokaa niistä hyviä esimerkkejä, ja tautisulku sinällään niin kuin tähän tuholaistorjuntaan liittyy niin, että ihminen kuitenkin voi levittää niitä tuholaisten levittämiä tauteja kulkiessaan jossain siellä, missä niitä tuholaisia jyrsijöitä on ja sitä tautia,
tarttuu sitten kengän pohjiin, ja jos niillä sitten kuljetaan sinne tuotantorakennuksiin, niin ne leviää niin. Eli ihan sitäkin kautta saati sitten kaikki nämä muut tunnetut taudit, mitä meillä on, niin, niin se tautisulku on olennaista tässä. Raadot viedään siis ulos sosiaalitilan kautta. Miksi ei jotain muuta kautta suoraan ulos välttäen puhtaan tilan kautta kulje? Tuo on hyvä kysymys. Siinä on erillinen raato-ovi, että me ei tavallaan niin kuin siinä kohtaa, missä oli se hygieniakarsinan kuva, niin siinä vieressä on, siinä ei näy sitä raato-ovea, mutta se on ihan siinä vieressä. Mutta jotenkin mä ajattelin, että ylimääräisten niin kuin ovien avaaminen ja reittien tekeminen, niin mä en tiedä, onko se niin kuin välttämättä hyvä, että kun meillä on kuitenkin se yksi kohta, sit, mihin ne raadot laitetaan siitä raato-ovesta. Et joo, mutta ihan siis tosi hyvä kysymys. Mutta se on meidän tapa toimia. Et en mä tiedä sitten. Ja sitten se on myöskin käytännön kannalta järkevämpää, että ne tuodaan siihen yhteen kohtaan. Et siinä on meillä sen raato-oven takana on kottikärryt ja ne viedään sitten siitä eteenpäin. Et mä en tiedä, onko sekään hyvä, että sitten koko kanalaa kiertää ympäri ja sieltä hakee niitä raatoja. Kysymys, että toi Kootrinella, niin sillä torjutaan noita kanalakuoriaisia. Aivan, joo, hyvä, huomaa sitten. Minkälainen eläin se tuommoinen kanalakuoriainen on, että miten se siellä näkyy ja mitä se tekee siellä, jos niitä on siellä? No se menee sinne rakenteisiin, se on tosi kova kuorinen, aivan tosi pieni kuoriainen, mitä ei kynnelläkään saa tapettua, että ne on ihan tosi viheliäisiä kyllä, että ne syö rakenteita ja levittää tietenkin sit sitä myötä niin tauteja, ne mahtuu kyllä ihan millin pienestä tilasta, ja sitten ne on vielä sellaisia, että jos betonikin on vähän huokosta, niin ne jää ihan niihin betonireikiin kiinni. Ne menee kyllä ihan joka paikkaan, jos niitä ei torju. Ja ne lisääntyy ihan valtavan nopeasti. Ja on tosi iso tautiriski tiloille, että jos niitä on paljon. Ja sitten vielä sulla oli siellä seinustalla oli se semmoinen jyrsijälaatikko, niin miten teillä, teettekö te itse nyt tätä nimenomaan nyt sitten näiden jyrsijöiden torjuntaa, että piätte noita laatikoita, oliko niissä jotain Joo, se on meillä, juu, se on meillä itsellä, että ne itse katsotaan ne jyrsijälaatikot, joo kyllä. Tai siis, niin joo, sitä mä pohjensin edellisessä esityksessä just sitä, että meilläkään ei ole mitään sellaista sähköistä Exceliä, mihin me merkataan, että koska sinne on syöttiä lisätty tai mitä sieltä on löytynyt. Että se on just semmoinen tosi iso kehityskohta, mikä pitää niin kuin omalla tilalla hoitaa kuntoon. Että se, että me merkataan niihin kanalapäiväkirjoihin, että ne on tsekattu ja sinne sitä syöttiä sit lisätään, jos sitä on kulunut.